Kolmas lähtö on ryhmä ja lämmin verisille 2100 metriä pois numerot 6 Devil Step ja 8 Me 2 numero 2 Saptarisio ja Lotta Majoni. Lop 3 numero 2 Church of Lotta Majoni mistä numero 6 se, Devil Step ok, ottaa Me Too. Starttiin 100 metriä. Lähtö hyväksytään. kiitolaukalla liikkeelle. Kolme kallella Edison, neljä Illusion, Luxi hakee kärkipaikan, viisi rinpeä Frenchisen rinnalle, kirjoituksia laukkaamme yhdeksän, Hope's Legacy. Hylätään kolme kallella Edison, Emma Väre, pitkä laukka, hylätty numero kolme. Kärki kaksikosta on vajaa 20 metriä, seitsemän Karamba Mustang tulee sisärataa kolmantena, kaksi Saptarissi on sen rinnalla toisella radalla ensimmäisenä, yksi päädään speed toisena toista rataa sisärataa seuraavana 10, Triple Ray ja kärjessä jatkaa numero neljä Illusion Luxin se avaa puolikkaan aikaan 13,5 johtavan tuntumasta laukkaa toiselta radalta kaksi Saptarissi se ulkoradoille ja putoaa takajoukkoihin viisi rimpeä French seuraa johtava yksi Badass Beat sen rinnalla. Tämä takana toista rataa toisena 11 Golden Icon, kolmanteen ulos nostanut 10 Triple Ray, kolmas sisällä 7 Karamba Mustang ja porukan hänellä 12 Rimpey Fleur. Se kääntää nyt neljänteen ulos ja karrutaan etusuoralle ja neljä Illusion Lux jatkaa kärkipaikalla rinnallaan yksi Badass Pete. Viisi, Rimbe French seuraa johtavaa ja 11 Golden Icon toisessa ulkona, 1000 metriä, kärki kaksikolle, 17,5, 21,5, oli toisen puolikkaan väliaika, mutta hyvä väliaika tonnille. Viimeinen kierros käynnistyy, Illus on luksi yksi, päädään Speeterintä rinnan, sitten viisi, Rimbe French, 11 Golden Icon, seitsemän, Karamba on kolmas sisällä, kolmas ulkona, kymmenen, Triple Ray on 800 metriä matkaa maaliin 12 Rimpey Fleur, sulkona ja nelinteen sisälle on edennyt ja porukan tavoittanut kaksi Sampta Viimeistä kertaa kadutaan takasuoralle 700 metriä matkaa maaliin ja neljä illuissa on luksi yksi päädään speed rinta rinnan. Viisi Rimpey French 11 Golden Icon toinen pari ja kolmas puolikas mennään aikaan 19,0. Seitsemän Karapamastaan jatkaa kolmannessa sisällä 10 Triple Ray kolmas ulkona eli sulkona 12 Rimpey Furry ja sisärataan viidentenä kaksi Saftarishi. mennään ja neljä Illusion Luxi saa pärässiä yksi Badass Beat ja toisesta olkoa kirin 11 Golden Icon. Se tulee kärjärinnalla kolmatta. Viisi Free Bay on kärkinin tämän takana vailla tilaa ja kaadutaan loppusuoralle ja kolme rinnan tullaan. Neljä Illusion Luxi on johtanut koko matkan. Yksi Badass Speed taivaltanut sen rinnalle ja 11 Golden Icon iskee vahvasti keskellä rattaa. 100 metriä matkaa maaliin ja 11 Golden Icon siirtyy kärkeen. Neljä Illusion Luxikamppaleen kakkosesta numero yksi Badass Pete ja kanssa ykkönen on 11 Golden Icon. Viimeinen puolikas lähdössä kolmeaikainen 14 0, siis 500 meter 14.0. Ja nyt on 13 minuuttia aikaa lähdennyt neljä esittelyyn. Defilering om tretton minuutter. tästä neljänne, kyseisestä neljännestä lähdöstä alkaa illan Toto 65 peli. Voittajaksi vahvistetaan 11 Golden Icon, Jukka Torvinen, kilometriaika 17.0. Ja etusuoralle esittäytymään saapuu kolmannen lähdön voittaja 11 Golden Icon ohjaksissaan Jukka Torvinen. Tuomas Korvenoja valmentaa Oy Trota ja Herttoalo Oy Espoo Kerimäki Akselilta omistavat ja Tero Mukkula ja Gitti ovat kasvattaneet. Golden aikonille uran viidenteen starttiin napsahtaa toinen ja samalla toinen peräkkäinen voitto kilometriällä 17.0 ja siitä oikein lämpimät onnittelut. Tuloeristyslähdössä kolme kuuluu, 11 Golden Icon, 4 Bay Frenchy, Korjataan numero 4 Illusion Luxia, yksi Badass Pete. eloa fyra et onneksi fyönteni